tosi kova yöfiilis, että näin ihana keli. Nyt mennään nukkuu siis. I'm scared you won't burn this place to the ground if you can't have everything. So guys, where are we going? Mä olin yllättynyt, että sä tulit. Ei se ole oikein näkynyt täällä viime aikoina. On ollut aika paljon noita työkiireitä. En oo ennen nähnyt riitauja täältä päin, enkä Elsan pihaa. Luulet sä, että mä en halua olla siellä? Kyllä tää on ihan iso juttu mullekin. Lauloin sen haudalla 07. Säkin oot vielä hereillä. Ehkä taas mennään samoilla silmillä vaan töihin. Kun meitä haudataan. Oot sä ihan okei? Lauri kuoli Ehkä se vähän vaan nyt hittas viiveellä, mitä tässä oikein tapahtunut. Kaikki vaan jotenkin nyt tuntuu niin tyhjältä nämä paikat sillä merkityksettömiltä. Mehän kierrettiin jokainen nurkka tää saari. helpommin, kuka kantaa